Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät, tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin ja tervetuloa tänne Nokialle serkkuni Jonin luokse. Hei vaan, hei. Hei hei. Kiitos, että sain tulla. Ja tervetuloa. Mehän katsottiin tässä just Gaspar Noen magnum opus, hänen läpimurtoelokuvansa vuodelta 2002, Irreversible. Ja tosiaan Gaspar Noehan täyttää tänään, kun tämä video julkaistaan, niin 60 vuotta ja sen takia sitten ajateltiin, että katsotaan toi Vilmia ja käsitellään se. Mun täytyy sanoa se, että Gaspar Noe on mun ehkä lemppariohjaaja, tai se on ainakin semmonen, niin kuin, kenen elokuvia mä odotan kaikista eniten, mutta se on myös... Mä oon niin kuin väistellyt tätä aihetta, että mä käsittelisin hänen elokuvien tällä kanavalla tähän päivään asti, koska siis ensinnäkin mä koen niin, että mulla ei ole riittävästi kompetenssia, että mä voisin tehdä kunniaa ja tiedätkö, käsitellä niin kuin riittävän hyvin tai syvällisesti näitä elokuvia, päästä tarpeeksi syvälle, yritetään sitä nyt. Ja en tiedä, tosi... Hieno ohjaaja mun mielestä, niin kun tekee, tavallaan hänellä on hyvin omanlaisensa tyyli, eikä niin kun, ei pysty sanomaan, että kuka olisi toinen, joka tekisi Gaspar Noen tyyppistä leffaa, tai tiedätkö? Joo, samaa mieltä. Tykkään kanssa ohjaajasta tosi paljon. Tämä on häntä ensimmäinen elokuva, minkä on koskaan nähnyt, ja varmaan suurimmalle osalle myös se mahdollisesti jopa ainoa elokuva, jonka on nähnyt hänen tuotannostaan. Muistaakseni näkyi silloin aika laajalti, niin kun, jos yhtään katsoi elokuvia silloin kun tuli, niin muistelisin itse ainakin, että tämän, niin kun, tiesin tästä elokuvasta jo niin kun, silloin kun se tuli, että kirjoitettiin lehdissä. Mähän näin tämän ensimmäistä kertaa tässä kyseisessä rakennuksessa, tässä kyseisessä asunnossa, jossa nyt olemme silloin, se oli aikaa ennen kuin Enter the Void oli ilmestynyt, eli siis Noen seuraava elokuva, joka on, mä en nyt muista vuosilukua, 2006-2008 välillä, mä itse sen ehkä 2009 niin kuin asettaisin, mutta siis se, että se on ollut jotain tämmöistä. Mä veikkaisin, että se on ollut 2005 about ehkä. Viisi on hyvä arvo. Kun me ollaan katsottu se täällä ja teki välittömästi niin kuin lähtemättömän vaikutuksen. Eikä vähiten siitä, että tässä on yksi elokuvahistorian vaikuttavimmista ja ahdistavimmista kohtauksista omassa skenessään tai näin, niin kuin niistä ehkä puhumme tuossa hieman myöhemmin. Mutta siis kyseessä tosiaan elokuva, joka on tehnyt meihin molempiin lähtemättömän vaikutuksen. Ja jos joku teistä ei ole nähnyt Irreversibleä, niin mä suosittelen katsomaan sen ennen kuin jatkat tätä videoa, koska tämä video tulee pitämään sisällään. Me tullaan ruotittamaan silleen, että mikään ei enää tule yllätyksenä tämän leffan kanssa. Ja kun tässä elokuvassahan tätähän kerrotaan kronologisesti väärin päin, eli lähdetään tavallaan niin kuin aikajanalla viimeisestä tapahtumasta ja pikkuhiljaa mennään niin kuin kohti aamua. Eli yön viimeinen tapahtuma illasta päivään ja näin niin kuin matkataan. Jotenka suosittelen katsomaan elokuvaa. Hei, käydään ihan ensimmäisenä läpi, että mistä tämä elokuva kertoo. Luepa muuten DVD:n takakannesta, että miten tämä asia on esitetty siellä. Aika tuhoaa kaiken. Aika paljastaa kaiken. Alex ja Markus ovat rakastuneita. He ovat matkalla juhliin, mukanaan Alexin entinen rakastaja Pierre. Illan aikana kaikki menee kuitenkin pahasti pieleen. Niin, eli toisin sanottuna, niin tämä on just niitä asioita, mitkä tavallaan niin kun pikkuhiljaa paljastetaan tässä elokuvassa, kun tämä on valittu tämä kerrontatyyli, että niin mennään taaksepäin. Eli toisin sanottuna, tiedätkö, niin kun, että jos sä niin kun ton perusteella alat katsoa elokuvaa, niin... Siis toi ei kerro sitä, että miten sun pitäisi katsoa tätä leffaa. Joo, juonihan on niinku periaatteessa hyvin simppeli, että on tää Alex, jota näyttelee ihastuttava Monica Bellucci, ja sitten hänen poikaystävänsä Markus, jota näyttelee sitten taas Vincent Cassel, jotka tosielämässäkin ovat avioparia, olivat jo. Tai olivat. Mun mielestä ne on nykyään eronnut. Okei. Joo.
Ainakin tähän aikaan. Niin, tähän aikaan olivat yhdessä. Olivat, tota, niin, niin, aviopari ja tota, niin, niin, he lähtevät viettämään iltaa ystävänsä Pierin kanssa, joka on siis tämän Alexin entinen poikaystävä. Ja tota, siinä sitten vähän jutustellaan ja juodaan vähän viinaa ja tanssitaan. Ja sitten tuota, niin, niin tulee pikkusen kränää ja sitten tämä Alex lähtee seurueesta pois. Ja... Mutta ennen kuin mennään tähän asiaan, niin mä kertoisin tämän, että mistä tämä elokuva kertoo. Niin mä lähtisin tästä, että okei, täällä on Markus ja Pierre, jotka päätyvät homobaariin, Rectum-nimiseen tämmöiseen underground homoluolaan, mikä on siis todella härski paikka. Mä en sillä tavalla ole skenessä inessä, että tietäisin, mutta tää, se on jopa ahdistava mesta. Ja siis ne etsivät jotain tyyppiä, jonka nimi on Lapamato. Ja tämä kohtaus päättyy siihen, että Lapamato löytyy, tai näin luullaan, jonka jälkeen, tai siis niin kuin tää Markus aloittaa tappelun Lapamadon kanssa, on häviämässä, siltä katkaistaan käsi, jonka jälkeen Pierre ottaa vaahtosammuttimen ja hakkaa tämän Lapamadon naaman aivan paskaksi, tappaa tämän tyypin niin kuin sillä vaahtosammuttimella. Ja tämä kaikki on niin kuin kuvattu yhdellä otolla. Okei, siinä on varmaan paljon kohtia, niin kuin leikkauskohtia, mitkä on piilotettu, mutta siis yhdellä otolla. Ja se tekee tästä väkivallasta äärimmäisen brutaalia, äärimmäisen uskottavaa ja realistista. Ja siis mä en vieläkään tiedä, että se on ilmeisesti CGI:llä tehty. Näin mä olen ymmärtänyt, että se on. Se pää hakataan niin kuin paskaksi tai naama sisään, mutta mä en näe sitä CGI:tä. Ja ne iskut sillä tota, vaahtosammuttimella, ne on tosi semmoista, niin kuin, että oikein kiinnittää huomioon, että se ei ole mitään. Se, niin kuin, että vaikka toi olisi pehmustettu, niin toi on varmaan todella kivuliasta niin kuin näyttelijällekin, tiedätkö, niin kuin, tai miten toi on tehty. Siis ei saatana oikeasti. Se on rankka kyllä, kyllä niin kuin kohtauksena ja nyt oli niin kuin tosi pitkä aika, kun viimeksi olen tämän kattonut. Olen tämän kattonut useamman kerran, mutta ehkä 10 vuotta kuin viimeksi ja edelleen aika tehokas. Ja sitten vielä kun se kuvaustyyli siinä kohtauksessa on sellainen, että yhdellä otolla, mutta sen lisäksi niin kuin kamera heiluu ja kääntyilee. Vähän niin kuin olisi, kamera olisi totaalisessa kännissä samalla, kun se esittelee näitä silmille vilistäviä tapahtumia. Mutta samaan aikaan se kuitenkin taltioi sen siis sillä tavalla, niin kuin, että ei ole tietkö sille, että no se vilahtelee vaan, niin sen takia menee läpi, niin kuin, että miten se on tehty. Ei, vaan kun se kuitenkin, esimerkiksi siinä kun hakataan naamaa, niin siis kuvataan ja se on yhtä ottoa ja sen niin kuin, tyypin nenä esimerkiksi katoaa ja sen niin kuin, alkaa kulmat ja poskipäät niin kuin katoamaan, kun ne vaan menee paskaksi ja lyttyyn, kun sitä hakataan. Että tämä ei ole mitenkään sille, että no heilutetaan kameraa, niin katsoja ei huomaa. Niin. Vaan siis jumalauta, miten hyvin tehty. Ja nimenomaan tämä leffahan alkaa siitä, että kamera pyörii tosi paljon. Ja mikä on niin kuin juuri disorientoi tavallaan niin kuin katsojaa siis sillä tavalla, että tätä on jopa ehkä hieman, tätä on häiritsevä kattoa. Tässä myös pyörii äänet tosi matalalla. Se on, siis Noe ilmeisesti on ihan tarkoituksella tehnyt sen, että on sanonut niin kuin äänisuunnittelijalle, että haluaa sinne niin kuin ääniä, jotka, on, jotka toistuvat tietyllä hertsitaajuudella sillä tavalla, että se niin kuin aiheuttaa katsojalle pahaa oloa, niin kuin fyysistä pahaa oloa se ääni. Ja et sillä niinku tehostetaan sun wow, vähän tämmöistä, mikä niinku luo sitä fiilistä. Ja siis täytyy sanoa, että mä en muista, tää on ehkä 4. kerta, kun mä katson tän leffan, mä en muistanut, että toi alku on niin ahdistava. Siis nimenomaan siellä Rectumissa, siis se paikka, siinä on semmoista klaustrofobista fiilistä ja tiedätkö niinku, kun siinä ei esitellä sitä, että minkälainen paikka tämä on, niin siis on semmoinen, se on sokkelo, missä mennään portaita alas monta kerrosta ja niin kuin, sit siellä niin kuin, on tosiaan hyvin härskiä ja päälle käyvää niin kuin se semmoinen, niin kuin, että no niin, nussi persettä, nussi mun persettä, niin kuin, että ota persettä ja näin ja niin kuin siis ime munaa, imetkö mun kyrpää ja siis se on tosi semmoinen niin kuin
päälle käyvä ja vähän semmoinen, niin kuin, että mä haluan pois täältä. Joo. Ja se on vähän pitkä se kohtaus, ja nyt kun katsoin, niin oli vähän silleen, että okei, mä tavallaan toivoisin, että tätä vähän leikattaisiin. Että siinä on vähän liikaa sitä, onko lapaamaton, kuka on lapaamaton, missä on lapaamaton. Että siitä olisi voinut ottaa jotain pois, mutta tavallaan niin kuin se, että se toimii kuitenkin tehokkaan, tai se kohtaus itsessään on niin tehokas, että siinä ei tule semmoista fiilistä, että onpas tylsää, että sen takia haluaisi, vaan enemmänkin, että leikatkaa nyt pois, koska mä haluan täältä vittuun, kun niin, ahdistaa niin, niin, niin paljon. Tämä tuntuu niin pahalta tämän kattominen, että sen takia haluan loppua. Mm. Kyllä. Ja sitten lähdetään niin kuin pikkuhiljaa taaksepäin niin kuin siitä, että kuinka päädytään loppujen lopuksi tänne rektumiin ja näin. Ja kamera, vaikka se heiluu koko ajan, niin se niin kuin vähentää sitä liikettä jatkuvasti sille, että kun päästään sitten loppujen lopuksi tämän elokuvan niin sanotusti puolivälin twistiin, joka me ollaan kyllä tiedetty jo, kun tässä pikkuhiljaa niin kuin ripotellaan tietoa, että niin kuin mitä on tapahtunut. Miksi nämä tyypit etsii lapaamatoa? Mistä ne tietää, kuka on lapaamatoa? Koko ajan mennään taaksepäin ja näin. Ja siis elokuvan puoliväli, siinä vaiheessahan kamera pysähtyy täysin paikoilleen. Mitä reiluksi 6 minuutiksi tai jotain tämmöistä näin, mikä on tämän elokuvan kuuluisin kohtaus. Kyllä. Jälleen myös tämmöinen yhdellä otolla otettu kuva, jossa sitten tämä Monica Bellucci näyttelemä hahmo tuota, Alex lähtee tosiaan sieltä juhlista hieman pienen kinastelun jälkeen. Ja kinasteluhan me nähdään vasta myöhemmin. Kyllä, kyllä. Joo, tässä vaiheessa tota niin, niin on nähty vilaus, kun tähän kohtaukseen siirretään, on nähty vilaus, että tämä Alex on niin kuin hakattu tosi pahan kuntoon. Joo, että on niin kuin naama aivan veressä niin kuin vaareilla tajuttomana ja tota niin, niin. Tämä on ensimmäinen kerta, kun me nähdään kunnolla niin kuin Alex oikeastaan, tämä hahmo. Kyllä. Mutta sitten tosiaan alkaa tämä kuuluisa kohtaus, jossa Alex on lähtenyt juhlista ja yrittää saada taksin ja no lähtee sitten tämmöisen niin kuin alikulkutunnelin kautta sitten kadun toiselle puolelle, mutta tunnelissa tuleekin sitten vastaan tämä lapamato, ilmeisestikin tämä lapamadoksi kutsuttu mies, ja tota, tulee sitten erittäin pitkä ja erittäin pahaa tekevä kohtaus, jossa raiskauskohtaus. Siis niin kuin tämä on, ainakin mitä mä oon nähnyt, niin elokuvahistorian ahdistavin ja siis niin kuin no, ahdistavin raiskauskohtaus, jota on todella vaikea katsoa, ja se vaan kestää, ja nimenomaan tämä on, kun koko leffan ajan kamera on heilunut, etenkin alussa tosi vahvasti ja näin, niin nyt kun se pysähtyy paikalleen yli 5-6 minuutiksi, niin se on tavallaan semmoinen, mikä niin kun pakottaa katsojan, että katso tätä. Niin kun, et siinä ei ole mitään häiriötekijöitä. Ja tää on, mun mielestä noi on tehnyt nerokkaasti sen, että miten se saa tähän niin kun paljon tavallaan niin kun voimaa tähän kohtaukseen. On nimenomaan se, että viedään aluksi katsoja tämmöiselle niin kun, niin. Tavallaan tota, niin vuoristoradat ja sitten pikkuhiljaa. Ja sitten kun viedään se, että se on alitajuista, niin kun, että ei vittu. Kyllä. Ja nyt niin kun, sä keskityt vaan siihen. Ja mitä sä näet, ne on se, siis ne on koko ajan samassa paikassa oikeastaan, että se äijä vaan omalla painollaan painaa niin kuin tätä Alexia maahan. Ja esimerkiksi se, kun se niin kuin kaivaa kullinsa esille tai repii sen pikkuhousuja tai näin, siinäkin kestää tosi kauan, niin kuin, koska se Alex niin kuin koko ajan niin kuin estelee, niin se niin kuin ottaa vaan kädestä kiinni ja painaa. Ja niin kuin, mutta se on semmoista niin kuin rauhallista ja määrätietoista niin kuin toimintaa, ja sitten nimenomaan kun se itse penetraatio alkaa, se vaan kestää, ja siinäkin on niin kuin, kiinnitin huomioon siihen, että miten siinä niin kuin tavallaan tuodaan eri tasoja siihen, siis sillä tavalla, tiedätkö, että aluksi tietenkin Alex alkaa huutamaan tai näin, ja se vaan koko ajan niin kuin käsi suun edellä, että se on semmoista niin kuin näin, ja se äijä niin kuin panee, ja sitten se jossain vaiheessa niin kuin alkaa, tiedätkö, niin kuin lohduttomasti huutamalla itkemään periaatteessa edelleen peitettynä, mutta se, joo. Mutta sitten se äijä alkaa, tiedätkö, niin kuin
niinku selittämään just sen normaalisti, kun, että hän ei oikein välitä niinku naisista niin, tai näin, niin, että, mutta niinku, ja sit se alkaa, ottaako se jotain poppersia tai vastaavaa, niinku, en tiedä, että onko se vähän niinku tavallaan, että saa itseensä uutta virtaa tai tiedätkö, niinku, kiihottuu lisää tai et pääsee niinku, saa lisää mielihyvää tai jotain, mutta siis niinku, tosi semmoista, niinku, sillä ei ole mikään kiire minnekään. Ja yksi asia, mikä tässä on niin kuin paha, niin on se, että kun se alikulkutunneli on koko ajan autio paitsi yhdessä vaiheessa tyyppi, joku tumma hahmo kävelee sinne ja sitten kun se niin kuin näkee, että mitä tapahtuu, se katsoo ihan hetken aikaa ja päättää vaan kävellä pois. Joo. Se on aika hyvin tehty se, että kun se hahmo kävelee sinne, sitten se niin kuin katsoo. Ja siinä on just sen aikaa, että se miettii, että hetkinen, meinkö mä väliin vai ei? Väliin, ja sitten se tekee päätökset, että mä lähden vittuun täältä. Niin. Ja sitten se vaan kävelee pois. Ja siihen ei keskitytä. Se on tapahtuma, mikä näkyy siellä taustalla samalla kuin tämä loputtoman pitkä kohtaus siinä etualalla sitten siitä tapahtuu. Ja sitten, siis kun mun mielestä niin kun tässä vielä, mikä lisää sitä tehoa, niin on se, että tämä on kuitenkin, siinä päällä kulkee tosi vilkas katu. Siellä ylhäällä oli niinku ihmisiä paljon ja tähän tyyliin. Tai siis silleen, niinku, että et kun tämmöisiä hirveyksiä tuodaan meidän joka päivä, että tämä ei tapahdu missään pimeällä kujalla. Et vaikka tämä on alikulkutunneli, niin tämä on silti siis semmoinen, että kuka tahansa voisi tavallaan... Niinku, siis tiedätkö, että se ympäristö tuntuu itsestä turvalliselta, että eihän tuolla voi tapahtua mitään. Ja sitten kun se tapahtuu, niin on silleen, että miten toivotonta se on. Siis jotenkin, no tää on se kohtaus, mistä tämä elokuva muistetaan ja näin. Mutta siis mun mielestä yksi, mikä on hyvin tehty, niin on se, että kun tässä on tosiaan tämä lapaamato, niin nythän, kun on nähnyt tämän elokuvan aikaisemmin, siihen ei ehkä kiinnitä huomioon ekalla katselukerralla, mutta on se, että siis se jäbä, joka hakataan alkukohtauksessa tai siinä alussa lapaamatona, niin sehän ei ole lapaamaton, vaan se jätkä sen vieressä, joka juttelee sille, kun ennen kuin se tilanne alkaa, niin se on se lapaamaton. Kyllä. Ja sehän näytetään vielä joo, siinä. Se kun äijän naama on hakattu siihen sillä vaahtosammuttimella, niin kamerahan käy lapamadossa, että se on siinä vieressä niin kuin semmoisella ilmeellä, että voi vittu. Niin, ja se on niin kuin jopa tyytyväinen, tai tiedätkö, on silleen, niin kuin, että ei vittu, niin kuin, että se hakkas ton jätkän, niin kuin, mutta se on väärä tyyppi. Mikä itse asiassa lisää tämän elokuvan vielä tavallaan niin kuin sitä, niin kuin, että okei, lähdettiin kostamaan ja... Ja ihan järjetön kosto. Niin, ja tapettiin väärä tyyppi ja samalla sitten myös Markukselta niin kuin hänet oikeasti piestiin pahasti ja kädestä väännettiin luu poikki ja näin. Jep. Joo, ja sitten no tästä eteenpäin, niin sittenhän niin kuin keskitytään näihin tähän kolmikkoon enemmän, että mikä heidän suhteensa on. Että aikaisemmin me ollaan vaan nähty, että on tämä Markus, joka niin kuin on tämmöinen oikein vimmanen, vihainen poikaystävä, joka haluaa kostaa. Aivan raivoissa. Aivan holtiton. Niin. Sillä tavalla, että se sen viha niin kuin purskahtelee ympärillään tavallaan. Niin, että muutkin saa siitä osansa. Niin, kyllä. Että se ei ole niin kuin todellakaan fokusoitunut. Että, vaan se, siis, ja sitten tämä Pierre taas on silleen, niin kuin yrittää viimeiseen asti silleen, niin kuin, että älä tee sitä. Ja että tässä ei ole mitään järkeä, että sä et niin kuin nyt lähdetään katsomaan sitä Aleksia sairaalaa, eikä niinku riehuta täällä kaupungilla. Just näin. Mutta sitten kun päästään sitten taas tähän niinku, kolmikkoon, ja mitä pikkuhiljaa alkaa selviämään, niin on just silleen, että minkälainen tyyppi esimerkiksi tämä Markus on. Niin siis vähän semmoinen holtiton noin muutenkin, mutta just, että tykkää vetää pään täyteen ja käyttää huumeita ja sillä tavalla, että vaikka hänellä on tyttöystävä, joka on paljastuu vasta myöhemmin sitten, että hän on raskaana ja näin, niin se, että se silti vähän niin kuin vokottelee muita naisia ja flirtailee jatkuvasti ja vielä kun tämä Pierre on silleen, niin kuin, että hei, niin kuin, että lopeta tämä, niin kuin, että mitä vittua sä nyt teet ja näin. Tämä on kiva muija ja tälleen pussailee siinä ja samoissa bileissä, missä on toisessa huoneessa vaan myös oma nainen. Niin, että vähän tämmöistä ja tämä Markus omalla toiminnallaan ajaa vielä sen niin kuin Aleksin pois niistä bileistä, minkä takia tämä tapahtuu, mikä on niin kuin... Kyllä.
Kyllä, joo, sillain, että tässä on niinku tasoja kyllä erittäin paljon. Siinäkö osuudessa se Markus saadaan niinku vaikuttaa vähän semmoiselta niinku, no siis ihmiseltä, mutta siis vähän semmoista ärsyttävältä, että nyt niinku, olet tosi juhla päällä, mutta olet myös vähän niinku raskas. Ja se kääntyy mun mielestä hienommin, kun se, siinä kohtauksessa se sanookin se Alex sitten sille Markukselle, että miten sä oot tommonen, että sä oot välillä niin, niin kuin ihana ja hellä ja rakastava, ja sit sä oot tommonen tota niin, niin. Ja miten se kääntyy myöhemmin sitten, kun sitä se tarinaa mennään taaksepäin, niin se, kun sit aiemmin, kun ne keskustelee, niin se on ehkä vähän se Pierre on siinä seurueessa, sit kääntyy sillä tavalla, että se onkin vähän semmoinen niin kuin ärsyttävä päällekäyvä, niin. Vähän mustasukkainen, kun meillä on ollut joskus jotain ja nyt te olette yhdessä. Mm. Ja sit kun palataan sinne niin kuin lähtöpisteeseen asti, jossa sitten tää niin kuin Alex ja Markus ovat yhdessä, ja se on semmoista aika niin kuin kivaa ja hellää ja intiimiä se kanssakäyminen. Mm. Kyllä. Vaikka mun täytyy sanoa, että kyllähän siinäkin kohtauksessa on hieman ärsyttävä, mutta kuitenkin niin kuin se, että selkeästi tämä Alex tykkää hänestä juuri sen takia. Mm. Niin, siis tämä on tavallaan niin kuin just nimenomaan hienosti tuodaan näistä hahmoista uusia puolia niin kuin esiin sillä tavalla, että aluksi me nähdään, että voisi olettaa, että Markus on tosi rakastava ja tiedätkö, tämmöinen niin kuin ajattelevainen poikaystävä, joka niin kuin, hän on valmis uhraamaan itsensä niin kuin kostaakseen tyttöystävänsä raiskauksena. Ja sitten nähdään niin kuin se, että tämä jätkä itse asiassa on täys mulku, joka itse on aiheuttanut näitä ongelmia, mikä on niin kuin tosi. Ja niin kuin sanoit, että sitten taas Pierre, mikä etenkin se, kun ne matkustaa siinä metrolla niin. Ja puhutaan siitä, että osaako toi jätkä jotain parempia kikkoja kuin niin, minä, ja että niin. Oletko saanut orgasmia sen kanssa. Ja, joo, ja se on semmoista tenttaamista niin, oikein. Joo, siis se on, siinä vaiheessa se niinku rooli vaihtuu, että nyt Pierre onkin yhtäkkiä se ärsyttävä tyyppi, ja se Markus, niin kuin Vincent Cassel näyttelee siinä todella hyvin, kun se on sillain, niin kuin, vähän sillain, niin kuin, pieniä vilkaisuja sillä niin kuin että äijä kyselee meidän seksielämästä tässä, tai tenttaa meidän seksielämää, mutta se on silti niin kuin, ei mitään. Mutta niin, mutta lupasin tota, niin Alexilla aiemmin, että mä oon mukava. Niin, siis mun mielestä siinä on hyvä, että kun se on semmoinen vähän niin kuin tietyllä tavalla tässä vaiheessa niin kuin sen Pierren yläpuolella, siis sillä tavalla, että tiedätkö, se on vaan, että no, tää kyselee näitä juttuja, mutta se on niin kuin samaan aikaan vähän semmoinen, että hei, no, ehkä mä osaankin jotain parempaa niin, kuin niin, sä. Kyllä, ja että on samaan aikaan tavallaan se on rento, ja silleen, niin kuin, että se ei välitä siitä, että no sä oot tommonen, ja sitä ei haittaa ollenkaan se, että esimerkiksi tämä Alex jossain vaiheessa on tälleen niin kuin käsisen Pierren niin kuin yli, ja se Alex vielä niin kuin irrottaa käteensä niin kuin tästä Markuksesta, niin Markus on, niin kuin, ei ole millänsäkään, että hän ei ole mustasukkainen tyyppi. Kyllä. Niin kuin, siis, ja sitten kun miettii, että taas aikaisemmin, eli siis myöhemmät tapahtumat, niin taas Pierre on niin kuin selkeästi se, joka on järjen ääniä. Niin, niin näin. Kyllä. Siis tämä on kyllä niin kuin hienosti rakennettu kyllä. Ja, tota, ja sitten se, että kun näitä hirveitä asioita on nähty tässä, niin se loppu, kun se on se loppuu siihen, että tämä Alex, niin kuin, no okei, siinä on se, että kun se lukee sitä kirjaa, mutta periaatteessa huipentuma on se, että hän tekee raskaustestin ja tajuaa, että on raskaana ja on onnellinen siitä. Kyllä, kyllä. Ja vähän sivulauseessa kertoo siitä tota niin, raskaudesta. Ei sano, että on raskaana, mutta entäs jos, kun vähän on ehkä myöhässä, niin sitten Markuskin on sillä tavalla, että se olisi ihana. Ja se on mun mielestä se, mikä tässä leffassa on helvetin hienoa, on se, että se, mitä onnellisempina nämä tyypit näytetään, niin sitä paskempi fiilis katsojalle tulee siinä. Kyllä. Että niin kuin, tyyliin älkää olko noin onnellisia. Niin. Että kun te ette tiedä, mitä tulee ihan muutaman tunnin päästä tapahtumaan, teidän molempien elämä muuttuu niin kuin lopullisesti. Peruuttamattomasti. Niin, tota, hienosti, erittäin hienosti rakennettu elokuva, joka niin kuin pureutuu kyllä niin kuin tuonne alitajuntaan. Kyllä, kyllä. Ja tota, siis täytyy sanoa se, että mulla on semmoinen käsitys, että Gaspar Noé
peilaa niin kuin leffoissa päähenkilöiden kautta vähän niin kuin itseään. Koska jos katsot sen leffoja, niin sen päähenkilöt on aina vähän samankaltaisia. Siis silleen, että ne on narsisteja. Monesti niillä on hyvin tämmöinen niin kuin ylikorostettu seksuaalivietti tai niin kuin, että libido on niin kuin korkealla ja näin. Niin kuin, että, ja moraalikäsitteet ovat ehkä hieman löyhiä. Siis sillä tavalla, että sekä seksin, parisuhteiden ja tämmöisten ja päihteiden kyllä. suhteen ja tähän tyyliin, niin, niin mun mielestä tämä Markus on niin kuin, menee tippuu ihan just niin kuin tähän kyllä. niin kuin kategoriaan. Ja siis ja nimenomaan esimerkiksi Lavissa sitten, no, vähän hyvin samankaltainen tavallaan tämä joo. päähenkilö. Kyllä, niin, kyllä. En tiedä, että jos Noe tässä yrittää kertoa itsestään jotain, mä oon miettinyt, että onko nämä Noen, tiedätkö, semmosia vähän niin kuin synnin tunnustuksia ikään kuin. Niin, no joo, miksei. Et, niin kuin, se hienosti kuvaa sillä, että ne on semmosia, niin kuin, ei ole todellakaan ikinä semmosia vain ja ainoastaan pidettäviä ihmisiä, vaan nimenomaan niin kuin ihmisiä, että niissä on niin kuin inhottavia puolia ja hauskoja puolia ja semmosia. Niin, joo, voi olla, että siinä jotain tämmöistä pientä niin kuin, tai aika paljonkin omakohtaista niin kuin elämää on sinne, sinne kyllä tota, niin, laitettu sekaan, varsinkin just näissä mainitsemissasi elokuvissa. Mut en tiedä, en ole lukenut, en muista nyt, että onko Noe itse näin sanonut tota, niin, ikinä missään haastattelussa, mutta en, sen kuvan saan kyllä itsekin. Mulla on tämmönen muistikuva. Ja hei, yksi asia tietenkin, tää nyt vähän vetää sivupolulle, mutta siis tämän leffan ensimmäinen kohtaus, siinähän näytetään vanha mies kalsareissa sängyllä, joka sitten sanoi, että joo, istuin tuossa vähän linnassa, kun nussin omaa tytärtä. Ja tämähän on viittaus hänen ensimmäiseen elokuvaan, eli mikä... Pitkään elokuvaan. Niin, joo. Ensimmäiseen pitkään elokuvaan, eli mikä se on, Je contre tout, vai mikä, eli siis... I Stand Alone, jossa taas sitten niin kun, se on, tämä vanha mies on sen leffan päähenkilö ja tämä, että hän nussi omaa tytärtään, niin on viittaus tämän elokuvan tapahtumiin. Kannattaa muuten katsoa leffa, jos ette ole nähnyt. On yksi, ellei jopa raskain Noen leffa, mikä mä oon nähnyt. Mä oon nähnyt sen vaan kerran, mutta ajattelin, että täytyy siitä tehdä varmaan sun kanssa itse asiassa video. Joo, oon nähnyt sen myös vaan kerran ja olen katsonut sen ainoan kerran sen sun kanssa joskus joitain vuosia sitten. Se on kyllä aika myös rankka kokemus. Ei mikään Noen elokuvista mikään helppo pala on, mutta... Joo, niin kuin, ei todellakaan, ei todellakaan. Niin kuin, sanotaanko, että siinä ollaan sitten niin kuin syvässä päädyssä. Jep. Mutta se on sitten seuraavan videon aihe. Kiitoksia Joni tästä. Kiitos. Kiitos kaikille katsojille. Kertokaa tuohon alapuolelle, mitä mieltä te olette Irreversiblestä tai Gaspar Noen leffoista. Jatketaan keskustelua siinä. Tästä aiheesta keskustelen erittäin mielelläni, jos siellä on hyviä pointteja. Kiitos kaikille. Laittakaa kanavatilaukseen. Nähdään seuraavan videon parissa taas muutaman päivän kuluttua. Moi moi. Moi.